Joo, se onkin aamu sitten näköjään. Se on treenit alkaa, kello on 6. Raula on tulossa treeni. Ei muuta kuin töihin. Andalusiasta on lusikoitavissa myös osoitteessa radiosuomipop.fi. Ja mites meillä täällä maistuu? Meillä on tullut paljon juttua liittyen tähän näin, että nykyään kaikki palvelut tulee kotiovelle. Mä kerroinkin tästä jo tuossa aamutuimaan, mutta nyt on taas sen verran aikaa kulunut ja porukka siellä tuutin ääressä vaihtunut, että voisin ottaa tämän aiheen uudestaan esiin. Tosissaan eilen illalla siinä lapsia nukuteltiin kello 7 jälkeen, jos siinä on iltapuuroja. Kuuntelitko aamulypsy? Totta kai. Kuinka niin? Nämä miehet täytyy saada tilille. Ok. Niin. Ja aamulypsyllähän on nyt markkinointitempaus menossa. Aamulypsy olette osa meidän aamuja, joten nyt te tulette myös osaksi meidän urheilua. Tämä paikka. Me haastamme Raulin kanssa teidät nelinpeliin. Tarvittaessa pelaamme vaikka vasemmalla kädellä. Tulkaa tsekkaamaan ja katsotaan teidän sulkistaidot. Niin, ja Aini toimi tuomarina.